Noniin. Hyvä peli. Näin puistelassa pelataan. Pallo, pallo. Hyvä, hyvä. Mitä ala? Mitä ne mannet puhuu? Niin joo, ja jalat on mies. Sehän on vittu kulta. Ei muuta kuin vittu pikaliivot käyttöön. No niin. Wow! Ja tyylikkäästi vittu. Ei oo mitään pohjaa. Pysäätä. Joo. Mies siis sulla hammaskipäällä? Ei. Ei mitä vittu.